Tee Suomi kuvaa. Mikä kiinnostaa tässä festivaalissa? Okei. Miehet. Kuinka kauan tää ajattu olla täällä? 3 päivää. Hienoa. Parhaat pätkät laitetaan. Minne laitetaan? Laitetaan teidän filmiä yhteen ja sit miksataan ääniä. Lähikuvia. Noin. Noin. Näin sinne saa näyttää idiootilta. Hyvä. Hyvä, toi tuli nauhalle. Ja mitäs loppukommentit tähän näin? Nyt saatte sanoa ihan mitä vaan. Tosi korni tähän. Ihan mitä vaan.